Moi, mä oon Karoliina ja vieressäni on Kari Kanala. Mä olen tämän paikan kirkkoherra ja se tarkoittaa sitä, että koitan luotsata tätä kirkkolaivaa johonkin suuntaan. Mehän ollaan siis tavattu ekan kerran 4 tähden illallisen kuvauksissa. Kyllä. Niin haluaisitko vähän kertoa katsojille, että mitä kaikkea sä oikein teet? Koska sehän et pelkästään vaan luotsaa tätä kirkkoa. Joo, mä oon ihminen, pappi ja mies. Järjestys ei ole tämä, vaan kyllä se mies on siinä ennen sitä pappia. Pappeus nousee aika usein esiin, koska nämä kovat on kaulassa. Mutta kyllä mä lähden ihmisyydestä liikkeelle ja mun tulkintatapa ihmisyyteen on se miehenä sitten, että mietin, mikä on tärkeää elämässä. Miten sinä näet, että eriarvoisuus näkyy sinun työssä? Mun mielestä nykyajan suurin ongelma ei ole terrorismi tai vastaavat. Suurin ongelma on yksinäisyys, koska yksinäisyys tarkoittaa joskus sitä, että on ulos suljettu, ulos jätetty. Sen takia mä en puhu niin paljon syrjäytymisestä, vaan ulkopuolisuudesta. Jokaisella meillä voi olla ulkopuolisuuden kokemuksia. Mikäli joku katsoja haluaisi auttaa itseään heikommassa asemassa olevia, niin miten sinä näkisit, että hän voisi lähteä tekemään sitä? No mä ajattelen, että jos me katsotaan asioita ulkopuolisuuden kautta, niin se antaa kulman siihen syrjäytymiseen. Se ulkopuolisuus tarjoaa sen ajatuksen, että kuka tahansa meistä voi joutua ulkopuoliseksi. Niin samastuminen tähän on musta äärimmäisen tärkeää. Ja kyllähän Jope ilmaisee asian hienosti. Aattelepa itse, mieti omalle kohdalle. No miten? Niin. No sitten. Se on juuri näin. Että jos mä mietin omalle kohdalle, niin sen, että mä oon left side alone, niin kyllä mä mietin, että elämästä puuttuu jotain. Ja mä ajattelen, että nykyajan ihmisen kysymys, urbanin ihmisen kysymys ei ole, että pelastunko mä, vaan kelepaanko, riitänkö. Jos me voidaan yksilönä, yhteisönä viestiä, kelepaat ja riität, niin sitten voi tulla vaikka pelastuksen kysymys. Sitten sä oot osa isompaa porukkaa. Sen takia meidänkin nimi on seurakunta. Ja tätä samaa me kysyttiin myös Diakin opiskelijoilta. Karoliina, ole hyvä. Minkälaisiin harjoitteluihin olet päässyt Diakissa? Mä oon ollut Hartmanis päivystyksessä ja sitten mä oon ollut psykokerjattisessa mielenterveysharjoittelussa ja sitten ihan tämmöisessä perus sisätauti- ja kirurgisessa harjoittelussa. Tosi laaja kenttä ja kotihoidossa on ollut myös, että jokaisesta on oppinut paljon. Joo. Mikä on parasta Diakissa opiskelussa? Täällä on ihan kaikki. Kaikki on parasta. Miten yksilö voi olla apuna arjessa toisille? Se tietenkin riippuu yksilöstä, mutta kyllä mä hoitajan koen, että siinä työnkuvassa ja roolissa mä pystyn olemaan niin todella hyvin avuksi niille potilaille. Ja sitten tietenkin arjessakin jokainen pystyy auttamaan toista omien yksilöisten niin osaamistensa mukaan. Miten sä pyrit omassa elämässä auttamaan sinun heikommassa asemassa olevia? No totta kai kyllä aina, jos mä näen jonkun, joka tarvitsee apua, eli sitten vaikka kysyy neuvoja ihan missä tahansa elämäasiassa, mä pyrin aina vastaamaan ja sillä tavalla auttamaan heitä. Jakamaan niin sitä tietoa, mitä mä oon saanut myös täällä koulussa. Kiitos. Takaisin studioon. Kiitos. Ihan perusjuttu ulkopuolisuuden estämiseen, syrjäytymisen estämiseen on se, kun sä kohtaat ihmisen, niin hymyiletkö sä? Siitä alkaa kaikki. Siitä alkaa mukaan ottaminen. Kaikki alkaa hymystä. Kaikki alkaa hymystä. Hei Kari, ihana, että olit vieraan. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ja Diakin eri koulutusaloihin pääsit tutustumaan alla olevasta linkistä. Käy tsekkaamassa ennen yhteishakua.